When the world is under attack from evil, grab a phone and dial 357 for Broforce. An underfunded, overpowered paramilitary organization dealing exclusively in excessive force, comprised solely of red, white, and blue Americans. Let's kill some commies! They'll fight anything. Communists, terrorists, illegal aliens, and even demons. Die, you scum! They operate globally, spreading democracy, liberty, and freedom! So grab a heavy machine gun and join the fight against all the isms. Terrorism, communism, socialism, canyonism, Bardisms. Good night, bitches! Mennäänkö siihen? Näissä on aina, joo, näissä on aina joku erikoinen objektiivi. Recapture supply drops. Operation Broforce. Tuossa luki Alone Bro Must. No, meitä on nyt 2. Niin. Bros before... Me ollaan 2-1. Niin. Me ollaan molemmat ramboja. Tai joku mulla oli tää pelissä ja sitten odotti sua vaan. Pystyykö mä näkee vähän täältä päin? Joo, me menisin just sanoa, että täältä vois justiinsa leikata vaikka ton tien tonne. Mennään! Ok, mulla sä olit sen kiven sisällä äsken. Joo, mä menisin just sanoa, että tässä vähän väliä tulee noita tuollaisia nettiongelmia. Frag out! Yeah! Jauhelihaa! Ei perkele! Molemmat kuoli samaan aikaan. No ei se mitään, mennään uudelleen. Jep. Nää rampot ei oo kokenut vielä sotaa. Yeah! Oho. Suoraan piikin päälle. No, heitä ne naattaa, no yritä kaivaa just tietä sinne mun luokse, niin päästään ehkä tästä eteenpäinkin. Onks tää se Bombermani? Oho! Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Mitä? Tossa äsken niinku näkyi, kun saisit leijailu ilmassa. Jaa. Voi olla Johti varmaan vähän siitä, että kun toi... interneteistä. Jep. Ja kun mä meinaan välillä kuulla tuota puhetta ollenkaan, kun kuuluu vaan... Joku aseet laulaa. Noin siinä. Ei perkele! Tuu pelastaa mut! Mä oon laukussa! Mä en pääse ylös täältä! Tähän... Pelasta! Jäs, just noin hyvä. Mä en pääse pois täältä. Mä olin vähän huonossa paikkaa äsken. Oho. Piski lihoiksi. Yeah, America! Yeah, let's go! Juu. Hyvä, että helikopterikuskia kans kiinnosti jumalauta. Jaha, siinä on taas propagandajulisteet. Oho! Olikin. Rotko meni. Have some fucking liberty, bitches! Missä mä oon? Mä kysyn ihan samaa. Indiana Browns. Ja... Okei. Okay. Sua ei näy missään. Eipä. Mitä ihmettä? Joo. Tiedätkö, tää on just se, mistä mä puhuin silloin, kun mä puhuin videopelikeskustelussa tästä. Tää on just se, mitä mä tarkoitin, että tää ei oo niinku mitenkään erityisen hyvin koodattu tää peli. Tässä on paljon bugeja. Joo. Tää kamera ei liiku ylöspäin, vaikka sua ei näy täällä. Jaa. Ja nyt muakaan ei näy missään. Joo, sä kuolit. Mitenköhän tän pitäisi jatkuu? Näkyy kyllä noin 3 pistettä tossa. No. No kai meidän pitää vetää alusta. Hetkinen.
Niin pystytkö sä jotenkin aloittamaan tää alusta esimerkiksi restarttajalla? Joo. Näkyykö se sulla siellä optionsseissa? Outo juttu. Vuoden peli. No, Näytetään kaikki. teit just sen mitä mä halusin. Onks sä elos vielä? Oot. Miss mä oon? Näetkö sä se alhaalla? Musta alapuolella. Hypit, kokeile hyppiä. Ei kun jaa, kappes. Mitä ihmettä? Mä en nähnyt mun hahmoa ollenkaan. Taas tommonen, että miten ihmeessä tästä selvittiin tilanne. Mitä ihmettä? Ton ei ollut tarkoitus tapahtua, kun tossa oli tarkoitus, että esitellään tommonen uusi joo. vihollistyyppi, ja kun mä ammuin noin propaanitynnyrit, Mä katoin. niin se lähti taivaalle. Pääseekö siihen? Täältä tullaan. Metal Gear. Ei, minuutti. Sori. Ai ja, mun täytyy tulla ihan pois täältä. Noin. Ei, Asprolins. Oho. Yeah. Hyppää mun päälle. Here we go! Jumalauta, tää on siistiä. Siis se meni. Bros before death. Ai. Harvinaisen hauska peli. Yeah. Play! Mun ei ollut tosiaankaan tarkoitus tehdä tuota. Oho! Niinkä. No niin, lähdetään menee täältä. Mitäköhän tässä loppuruudussa Joo, tapahtuu? toi Tää ei kuva- lähtenyt edes seuraa tuota helikopteria. Kuvakulma sekoili. Mulla se jäi vaan paikoille ja se helikopteri lähti menee. Mitä tosiaan se äsken tapahtui? Se on siinä. Toi äskenin jumalauta chapteri oli kyllä harvinaisen läppä. Siinä. Noi. Let's go. Juodaan smarttiinit tos ja sen jälkeen rokettirepulla tänne. Mä jäin tohon helikopteriin kiinni. Joo. Näinkö? Mä en tiennyt, että tollenkin pystyy tekemään. Ups. Ok. Eivät ei kaiken työn. Puhutaan vaan se. Oho. Ei perkele. Mää. Surprise. Stealth tank. Juu. Äkkiä! Pois sieltä! Nyt jumalauta! Perkele! Come on! Jää, ja tää oli tässä. Jee, noin, jes, hyvä. Ja kaikki räjähtää. Se oli Kaikki siinä. vaan räjähtää. Jee, mun bro-rambot. Jee. Mitä? Mihin sä Se kuolit? oli se minikana ja se met kaikki. Ai jaa, joo en mä edes nähnyt. Taas kesti pelillä hetki aikaa niinku jumalauta päästä mukaan tohon toimintaan, niin en mä edes huomannut noita. Tää on ärsyttävää, kun se tapahtuu aika monesti. Hyppää siihen kyytiin. Äkkiä! Hyppää siihen helikopterikyytiin. Jee, lähdetään menee täältä. Se hajoit itse vaan. En mä edes tiennyt, että toi on mahdollista. Ei, me feilattiin se. Jumala, vieläkin näitä kenttiä tulee tässä. Jep. Tää on kyllä niinku hauskaa, että kun tää tosiaan niinku, tässä on niinku kaiken näköisiä tollasia hölmöjä jumalauta systeemejä, mitä sä saat aikaiseksi, niin se kans tuo tähän omalla tavallaan hauskuutta mukaan, kun tää on niin buginen. Tää? Mitä tää? Mitä oli, miten täällä tapahtui? Mitä tossa äsken tapahtui? Kulmakulma jäi paikalle Mitä? mulle. Mitä tässä tapahtuu?
Mitä ihmettä? Ok. Tää? Mitä sulla näkyy tällä hetkellä ruudulla? Meinaa tää mun peli sekoo ihan Mitä täysin. siellä tapahtuu? Mulla on ruutu yhtäkkiä muuttuu harmaaksi, mulla ei näy meidän noita ihmeen... Vähän väliä niinku tulee näkyviin noin meidän, tiedätkö, jumalauta, hahmoikkunat. Välillä ne katoo. No niin, nyt tää muuttuu takas normaaliksi. Mitä ihmettä? Mulla se oli se kamera vai jossain muualla. Joo, sama juttu. Mitä helvettiä? Jätä kyllä nää jumalauta klipit talteen ihan oikeasti. Mun täytyy editoida näistä semmonen jumalauta läpipeluu video jossain kohtaa, että mitä kaikkea tässä tapahtuu. Sit vaan aseet laulaa. Jaha, ja taas tää kamera jää paikoilleen. Jonkun syyn takia. Tää on hyvin koodattu peli tää Broforce. Joo niin näinpä tekeekin. Joo, mä en näe mitään muuta kuin taivasta, no niin. Katsotaan jos mä... Liikkuhan se kamera alas. Ja mulla se on vieläkin täällä. Noniin, nyt se fiksaantui mulla. No niin, joo, sama juttu. Mä arvelinkin, että täytyy taas hakea kamujumalauta peliin, että saa tän paskan toimii. Oho, sit loppuu läpöt! Kiitti uhrauksesta. Eiku jää, et sä kuollut. Mä menin siis sanoa, että kiitti uhrauksesta. Joo. Mäkin pelästyin tuossa. Ui. Ei. Venas. Päästäänköhän me tosta? Täytyy tehdä tälle. Oho. Se oli siinä. Ja nää on Super Meat Boysta. No joo. Mä tunnistan nää sirkkelit missä tahansa. Ei perkele! Se vei tämmösen grafiikatkin. Joo, ja taas tää sekos tää näyttö. Näköjään. Se on hienoa, että se sekoo vielä kaiken lisäksi molemmilla. Kyllä sä pääset ylihyppään vaan. Niin se vaan, että pitääkö mä eteenpäin. Joo, se on riski, mikä on pakko ottaa. Joo. Kohti tuntemattomaa ja sen väliin. Ei tää Mitä mene sä et siinä. päässyt eteenpäin? Ei se mee. No niin, nyt tää lähti Jaha. Taas mennään. Taiks mun mennä tonne ylös sitten? Sun täytyy kyllä mennä sinne oikealle. Mä veikkaan, että tuli vaan se peli, tai se ihmeen musta raja vastaan tossa pelimaailmassa. Kun se kamera ei näe pitemmälle. Hyvä, että tääkin vaan hyppäsi jumalauta kuolemaansa. Jep. Joo, mä pääsen tässä eteenpäin. Sinne... Oho, hyppää sinne sirkkeliin. Eiks tää ookin hyvin koodattu peli? Juu. Kojima Productionsin pitäisi ottaa jumalauta mallia näistä jätkistä, että kuinka videopeli koodataan. Todellakin. Ei oo bugia taikka mitään. Hyppää kyytiin. Joo. Minä olen D-Walker. Joo. Mitä tuossa äsken tapahtui? Joo. Lagin piikkiin taas. No kun siis sä hypit silleen, sun hahmos hyppi niin jumalauta mun mekhan päällä. Ja aina kun se hyppäs mun mekhan päälle, niin mitä vittua? Mä vaan putoon alaspäin. Joo. Mitä ihmettä? Tää ei lakkaa putoamasta tää mekha. Tää vaan putoo tolleen niinku... Mä en edes tee mitään. Miten tää pitäis päästä läpi? Voi helvetti, mä joudun hakemaan sen toisen mekha. Joo, se vaan putoo siellä. No niin, nyt se loppu. Ihan uskomatonta. Please sano, että se toinen on vielä täällä jossain, kiitos. On nyt tapa, miten me pystytään pääsemään tää jumalauta kenttä läpi. Uskomatonta. Mä haluun rahat takas. Oho! Oi. Toi oli lähellä. Mitä perkelettä tässä edes tapahtuu? Jaha, mä kuoli. Jaha, ja kamera sekos. Ota se mekha äkkiä. Ammu se ihmeen se maasto sen turretti, tai sen kanun alta just. Loppuks sit löpöt? Joo, näköjään. Jaa, tää on taas hieno juttu, kun näkis pikkusen eteenpäin. Se tankki on tuhoutunut jo. Ei se mulla tuhoutunut vielä. Oi. Ja sit se jäi tähän.
Ei hyvä. Miten tää on mahdollista? Onks tää joku puute siinä, että kun tätä peli on suunniteltu, niin sitä on mietitty, että niinku tarvitsee vaan tuohon yhteen hahmoon kiinnittää huomioon. Sitten kun tää nettipeli on lisätty, niin ne ei ottanut huomioon siitä, että niinku... En tiedä. Hyvin mystistä. Huhhuh, tuolla lähellä. Moro. Oi. Ota sinä kässi alla. Alhaalla vasemmalla. Mä jätän tän, oho. Joo, mä jätän ihan suosiolla Jaa. tän paskan jumalauta taakse. Mitä nää... Jaha, tän oli taas outoa. Moro. Show them why we... Joo, Joo, nää vihaa jumalauta Liberty. Liberty City. Nyt Liberty Cityn asukkaat tulee kostaan nimenomaan. Oho. It's a me, Arnold! I fight for the liberty! I die! I got crushed beneath the car! This is a horrifying death for Ei Arnold! Arnold voi kuolla tolle siis. No ei niin. Paskapeli. Taas jo onneksi panttivanki. Mitä täällä tapahtuu? Ei äkkiä. Tää on niin tahattomasti jumalauta intensiivinen peli tääkin. Koko ajan saa pelätä, että... Mitä Arno, nyt se lähtee. Joo. Tää lähti taivaalle. Let's get out of here. Ei! Tää? Ei! Mitä? Miten tää oli voitto meille? Meidän helikopteri tuhoutui ja me kuoltiin. Ja uusia helikoptereita Siis joo, tässä lopussa pitäisi tulla massiivinen kasa räjähdyksiä, mutta ei ton ihan noin pitäisi mennä. Joo. Tää helvetti. Mä hyppäsin sille narulle, ehkä se räjähti saman aikaan, niin tää peli jotenkin glitsas. Se on just merkki siitä, että hei sä teet oikeeta duunia Niin. tässä. Kun sä vahingoitat sitä Joo, ei oltu onneksi tyhmiä. Juu. Mut se auto on ilmassa hyvin tuo vasemmalla. No joo! Joo, Se tuli nyt tosta alemmalla tasolla. Joo, mullakin äsken se oli niinkun, aluksi se oli ihan maan päällä, mutta jonkun ihmeen syyn takia se lensi niinkun maan sisälle. Että kun se peruutti, niin se jumalauta puski maan läpi. Ai jaa, nyt kävi näin. Aha. Miinoja. Ne kyllä voi olla siellä itse. Oho. Se sit siitä. America! Se vissiin kai täytyy vaan niinku just ajaa tonne. Tää on vähän niinku Bowser-tappelu tossa Super Mario Worldissa, että sä vaan houkuttelet sen pudottaa itsensä maan läpi. Elikkä kaivetaan reikää vaan, kun ei se ota ainakaan vahinkoa. Kyllä se mulla ottaa. Ai Se ottaa on vai? kohta tuhoutunut. Noin. Ai jaa, mulla jumalauta tossa mittarissa oli vielä 1/3 jäljellä, vaikka kuinka paljon sä ammuit, mitään ei tapahtu. Ai jaa. Joo, ja sit lentää miljoona jumalauta mosaa pois tuolta. Ja terroristit räjähtää jauhelihaksi. Se oli jännää se. Jee. Toi hyvä, että 10 tuli ennen 9. Liikutapas sitten. Amerikan lippuja siellä täällä. Se on kans ihan hauskaa, kun jumalauta yrittää... Voi perkele. Yrittää... Oikeelle? Missä sun 9 kohta on? Mä yritän mennä tohon C-he. Ai, mulla ei mitään C-tä. Eikö Ei. mulla? Mitä ihme? Miten tää on mahdollista? Mä oon sen yläpuolella, mä yritän jumalauta mennä tonne kenttään, mutta se ei vaan salli, että tää laskeutus. Okei. No mennään sit sinne 9. No joo, kyllä tää tänne pääsee. Vittu mitä paskaa. Joo, mennään Irakistaaniin. Moro. Rupee ärsyttää. Nyt pystyy kutsuu niitä ihmeen MSF-mosia. Onks se vai? Jos me... Joo. Aina kun sä löydät vihollissireenin, niin sä pystyt kutsumaan sen omia tyyppejä. Kohta ne putoo. Sieltä tulee Diamond Dogs. Sit vaan... Noin, läpsästään niitä, niin ne saa jumalauta ton ihmeen... Mikä toi nuo? Let's go! Rätin päähän, bandana ja aseet. Wow. Tää on ihan jumalauta, kun kattelis Peace Walkeria. Ei ne osaa tulla. Enää se VR!
Joo ei, ne jäi sinne. Joo kato, noniin. Tapu. Kaikki hyppäs kuolemaansa. Mitä toi yksi on jäi tän- mahdollista? No, Ja sä päätit sit mä ampua yritin se sinne pelastaa alas. sen. Mä pelastan sut, potkasen alas rotkosta. Joo. Oho, On pakko hakea tää radioittava auto. odottamaton käänni. Kato, näetkö mitä tää jätkä teki? Melkein tappoi itsensä tuolla. Jaansa. Ei, mitä helvettiä! taas toi. Mitä toi? Ei, mitä nää räjähtää kaikki? Ei, mitä mä Varo putosin sitä- tänne? Hui jumalauta, tää menee hulluks. Äkkiä, kaveri tuolta. Ja taas Jaha, terror. tää esitys melkein toimi. Jee. Siinä oli hieno No lopetus. nyt se aukes. No nyt! Mä en tajua, se näyttää sen uudestaan mun kartalla. Ai. Tosi outoa. Nyt sinne pystyy laskeutuu. Vitsi. Mitä ihmettä? Taas tää ohjelma. Terve. Jaha. Eiks nää testannut tätä Early Access ja kaikki? Ei vai. Ne ajatteli, että tää kelpaa ihmisille. Ja pisti sit sanoi vaan, että joo, tää on valmis. Joo, ja mä näemme täällä kentällä jo. Jaha. Missä sä oot? Mulla tää ruutu on musta. Ai. No nyt, No niin, on nyt. hiljaa. Kesti hetken aikaa yhdistää. Mi- Oho! Mä näin. Tiedätkö mikä tässä on ideana? Täytyy juosta aikaa vastaan. No niin, tietysti. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Häirs. Ötököitä. No, katso. Mitä? Nää langat, mitä helvettiä? Testataan toi. Mitä? Tehdään toi uudestaan. Tää Hetkinen. köysi sekoo aika hyvin. Joo. Joo, heti kun on 2 tyyppiä. Joo, toi päästää vaan irti, kun se venyy tarpeeksi pitkälle. Mitä ihmettä? Miten tää on mahdollista? Kiitos. Mitäkö? Koko ajan löytyy uusia Onks sä vielä bugeja. kiinni siellä, kun se venyy? En. Mun ruudulla sä putoot ilmahalki loputtomasti. Meinaa mä oon tossa ihan oikealla puolella tosta köydestä. Mä oon niinku ihan tossa laidalla. Joo, käy siellä lipulla. Mä oon nyt tässä niinku. Näinkö Joo, nyt se Mutta hahmo toi- meni joo. Toi köysi on... Miksi toi köysi meni noin löysäksi? Kato, kyllä se mulla tässä on. Mitä? Mulla se on ihan normaali, mutta heti kun sä kosket siihen kiinni, niin se jumalauta venyy useita metrejä. Alkoi kans kiinnostaa violetti mönjäkiveä. Se on sitä vihreitä. Joo, kato, uusia esineitä varoit, että sä liiskaan. Joo, katoin. Uusia juttuja löytyy. Miksi sä oot maan sisällä? Mitä ihmettä? Ja voi olla, että mä en oo mennyt peliin vielä, niin sen takia se varmaan vähän sekoilee. Joo, tää hahmo on sulla tuo ihmeen mullan sisällä. Ihan kun mun pitäis niinku kaivaa sut sieltä maan sisältä pois. Okei. Tää on niinku joku arkeologinen kaivaus. Mä oon varmaan yksi niistä, mitkä pitää pelastaa ja antaa pyssyn. Saisikohan mä sun... Ei hitto, mä en tiedä saaks mä No kaivettua katsotaan, sua jos ulos mä tuun sieltä. takas peliin, Joo. että mitä tapahtuu. Mä menen Älä vietu, älä vietu. No. Venä ihan pieni hetki, mä yritän saada sut kaivettua ulos sieltä. Wow, jumalauta, mä itse asiassa sain kaivettua sut ulos tuolta mullista. Ai, Tosi outoa. Lokkaa pelin sisään. okei. Mitäköhän tässä nyt tapahtuu? Tässähän mä oon. Ai jaa, nyt sä yhtäkkiä vaan teleporttasit ylemmäs. Erikoista. Ja yllättävää, mitkä hahmot meillä nyt on. Niin, tää on tää ihme erikoischapteri. Let's go. Joo, mennään. Tulis tästä nyt Half-Life. Siinä on samanlainen tämmönen, Kato, millä mennään alas. Joo, ja kato, tässä on uusi ansa. Jos kävelee tohon, niin tulee piikit. Oho, kaikki sortuu. Wow, wow, wow. Oi jup, Okei. pörkele. Mä ajattelin, että Wow. mä olisin kaivannut lisää tolle reittiin, kun tossa menee... Ai jaa, jos sä kato pidät ton pullistelunäppäimen pohjassa, niin ei... Mistä noi ilmesty? Jaa, mulla ne vaan kyllä köntysteli tuolta. Mulla yhtäkkiä ilmestyi yksi alieni vaan jumalata ihan tyhjästä. Mitä? Miksi tossa oli helikopteri? Mitä tässä tapahtuu? Mitä ihmettä? Hyvin toimii. Joo, helvetti. Kyllä on mystinen peli, joo. Joo. Ja paikat rikki. Ai jaa.
Oli jumalauta tossa. Mitä Mitä? Terve! 5/10. Täällä on taas näitä. Pistää menee vaan. Mä lähden kaivaan, moro. Ei! Auta! Ei! Mä pelaan Minecraftia. Löytyykö timanttia? No kai mä lähden... Ei, nyt musta saa jotain... Möniä. Ai nyt mä oon sun Mitä luona. sä ilmestyit tänne? Terve! Tää on ihan kuin pelaisi jumalauta Mario Brosia. Kävelee sen kentän yli. Tai jännää. Ihan kuin pelais Minecraftia. Samanlaista valikkaa tääkin on. Niin, katsotaan mitä tulee vastaan. Kohta löytyy semmonen ihmeen jumalauta laavakaivos. Hei, lippu! Oho. No niin, nyt. No jes, hyvä. Jee, lähdetään meneen täältä. Moi moi! Hei, mikä miakka tuo? Onko se sun? Joo. Aa. Mä en tiedä millä se tekee ton, mutta se heittää ton miakon välillä pois. Joo. Hei, itse asiassa Venas, kato. Ei kun joo, ei mitään. Mä ajattelin, että jos toi kivi, tästähän me päästään, kato. Jumalauta, tämänkin pelin idea muuttuu aika nopeeta. Hei, kaivetaan tänne suuntaan. Terve meno! Tätä kenttää ei ollut ihan tarkoitus pelata tälleen. Mitä? Piti sanoa, että hyvin toi ääni vaan hiljenee, sit mä spamnaan ton uudelleen. Oho. Hitto kun, ei kun jaa Tuo kappas. näkyy maa. No joo, kato. Nyt me saadaan tää toimii. No niin, kato. Me ollaan kentän päällä. Hienoa palikkaa. Hyvin koodattu peli. Joo. Jee. Game of the Year. Miten tää on jäänyt vanilla huomaamatta? Ja kato, täälläkin on tämmönen exit-reikä. Tää on ihan kuin pelais Super Mario. Mikä toi yhdenkin palikan idea tossa oli? En tiedä. Täältä ei päästä enää mihinkään. Sitten joudutaan menee vaan tästä alas. Noin, sit vaan holee. Hei, ihmisiä. Oho! Joo. Noin. Hyvä kenttä. Wihii! Juu. Yritti musiikit lähteä käyntiin. Ajatus oli. Jee. Vau, hei kato. Bruce Lee. Taas uusi hahmo. Jaa. Hauska. Sillä on jumalauta nunchaku. Death blow! Mitä? Superhidastus. Joo, se oli tän erikoisliike. Mä en edes tiedä mitä vittua tuo oli tekevinä. Mä skippaan toi jätkä, ei kiinnosta. Oho! Jaha, se käveli kuolemaansa. Kiitti, että tästä tehtiin helppoa mulle. Toi näytti tosi tyymältä. No joo, varsinkin kun mä odotin vielä, että jaha, mikäköhän tän suuri suunnitelma on. Sit se kävelee jumalauta omaan kuolemaansa. Sitä ei kiinnosta. Paras tekoäly videopeleissä sitten Ressa 6. No mennään! Let's go! Let's go, bro! Huhhuh. Äkkiä ulos. Perkele! Ei! Hitto, mä menin sinne. Jes, noni. Nyt lähdetään meneen tää. Ei! Mitä? Jollain järjellä selvittiin sitten. Ja mitä mä näen tonne kentän taakse taas tässä loppuruudus? Näinkö sä to? Mä näin, se meni johonkin ihan palikka taivaalle. Joo, se oli taas noita ihmeen pelintekotaustoja, mitä ei oo tarkoitus nähdä. Hei jes, mulla on tank girl, ota sä toi. Mä haluun pelleillä tällä. Jaha, taas puskasta hyppäs alieni. Stealthin mestarit.
Ah! Jaha. Nyt kävi näin. Kavereita ei jätetä! Tai sit jätetään. Mä voin lentää. Putosin vielä tuolla nurkassa. Joo. Mun ruudulla sitä ei edes näkynyt, kun sä putosit. Näkyi vaan, että sä teit ilmassa sen Gimme My Money-lennon ja hyppäsit voltin ja sit sä katosit taivaaseen. Se sun hahmos niinku lähti ylöspäin, niin se oikeesti näytti siltä, että sä olisit lähtenyt lentää. Aika hyvä. Ja taas näitä alieneita vaijumalla taas ilmestyy ihan tyhjästä tohon naamaan eteen. Ja toi alieni lähti levitoimaan. Se tekee sitä uudestaan ja uudestaan. Jaha. Ai. Juokse. Jep, siellä mä oon. Joo. No siinä sä oot. Hei, täällä on joku toinen kanssa. Mitä ihmettä? Varmaan käytit sitä ruoskaa, niin se vaan ottaa kiinni. No kato kun ennen... Ei kun Jaanu, nyt se toimii. Niitä kiipeä sun perään. Joo, mä huomaan. Niitä taas ilmestyy ja putoo tolle loput. Tää on... Tää olisi vaikea selittää, mitä noitten kanssa tapahtuu tällä hetkellä, kun niitä tulee tolle ihan tyhjästä ja niitä putoo niinku loputon määrä tonne alas. Mm. Oho, mitä helvettiä? Jaha. Se oli se toipas varmaan oli- se kupla. Joo, se tuli sieltä, se oli siellä seinän sisällä. Joo, ja sit tuli vaan Hei, esiin. mitä? Mä sain 2 näitä vanhuksia. Näetkö sä tän? Joo. Mitä ihmettä? Kato, 4Players Productions. No joo, taas se on kasas. Vau, kylläpäs FPS putos yhtäkkiä. Joo, Oli vaan sama juttu. 30 framea. Paska peli. Jeesus. Yksi on vielos. Jep, me käydään pelastaan sut. Ja vanhuskin oli siinä. Joo. Nyt mä oon vanhus ja tää tyyppi. Tosi outoa. Tästä jos sä saat sen tankin tänne, vähän epäilen mut. Ei näy. Se jäi sinne maan päälle vissiin jonnekin. Tietysti. Ja kun Ei täällä on tosi perkele! lähellä. Hitto, mä oon maan lähellä. Maan sisällä. Ai jaa. Se kesti kauan. Joo, mä menin vaan apuisen sydämme. Mä lähden karkuun. Mä kuolin. Oho, Doomsday Meter. Täs. Öö. Aha. Hei, tää muuttui Doomiksi. Joo, piti sanoa, että nyt tää on Doom. Noin. Hell has opened over the United States of America. Eikö se oo tehnyt jo niin? Laskeudutaan sinne, joo. Joo, Se oli hyvä idea. suoraan helvetin syöväriin. Jep. Se on kuulemma lämmintä, mutta kuivaa. Hyvä lomailukohde. Jaha, mitäs nyt tapahtuu? Matoja! Ei oo helppoa tällä hahmolla. Joo, ja mä kuolin. Käy pelastaa mut! Mä yritän! Ai. Jäi noin, jes hyvä. Pikkusen tasoittaa peli äkkiä. Come on! Okei, hyvää työtä. Jes, mä sain hyvän uuden kello. Ei helvetti. Ai! Mä en tykkää tästä nyt yhtään. Jes, portaali! Noin. Mulla sä näytit, että sä leisit alas rotkoon siinä animaatiossa. Se oli se portaali, mihin mä menin. Hei, tuossa on tämmönen musta aukko. Hypätään sinne. Hyppää rotkoon. Jep. Tätä on bugine. Whee! Aha. Ups. Ei. Hyvä. Oi!
Mitä siellä tapahtuu? Mä oon ehkä elossa. Eikö tän oo nähty jo? Nyt siinä on huutomerkki perässä. Mitä siellä tapahtuu? Mä en tiedä. Se mä oon. Mä en tiedä. Hyviä kysymyksiä, mihin mä en tiedä mihinkä vastauksia. Jossain täällä. Ai jaa. Itse asiassa joo, tiedätkö mikä tässä on ideana? Sun täytyy kaivaa tosiaan sitä tietä. Et jatka vaan. Joo. Ei perkele! Ja tapoin itteni kanssa samaa sykkyä. Ja... Mitä? No joo. Mä en tiedä miksi mä äsken pystynyt spavnaa. Outoa. Nää. Ai ja mä kuolin. Onneksi on vielä yksi elämä. Eikö sekin lentänyt alas? Mitä tää Kato, saatanan kallo pyörii vielä tuo ilmassa. Jaha. Miksi mulla on semmonen fiilis, että tästä ei seuraa mitään hyvää? Ok. Pitäisikö meidän lähteä pois vai? Joo. Oi, mitä helvettiä. Toi oli mulla vielä äsken näkyvissä toi saatanan ruutu, niin mä en yhtään tiennyt, että tässä jumala tarvitsee juosta karkuun. Ai jaa, toi kenttä vaan räjähti mun jalkojen alta. Mitä tässä tapahtuu? Terve! Mitä tässä tapahtuu? Terve! Alusta. Tää on, niin, hauskaa. Tää on tän pelin useiten kysytyimpiä kysymyksiä, että mitä tässä tapahtuu. Helikopteri putosi naamalta. Selvä. Se on penis! Näkyykö sulla tossa jotain tekstejäkin? Ei. Haista peli paas. Eikö se oo keppistä tää? Hyvä, että mä pääsin edes taistelutantereen. Toi pitää mun laaserin, että mä kuulin heti. Vähän maku mennyt tää peli. Jaha, oksenna nyt siihen vielä. Huhhuh. Missä toi tyyppi nyt oikein pystyy olee? Rupee rasittaa katsella tuota +1 tuolla ilmassa. Ai jaa. Terve. Kato, ei sitä edes näy. Se oli sun laskuvarjon päälle, se putosi alas. Ai jaa, en mä sitä näe. Mitä helvettiä. Se on suoraan alaspäin siinä, niinku sen bossin alapuolella. Nyt se taas bossien tulee. Joo, no nyt se katos se +1 merkki tuolta. Terve. Jaha. Ja sit taas vähän liekkipalloa taivaalta. Wihi. Onneksi tällä ei oo paljon elämää. No jes, saatiin edes jotain tehtyä. Kato, se käy läpi mutaatio. Jaha, taas kuoli. Hei äkkiä, kai pelastaa se jätkä sieltä oikealta. No, keitosta. Huhhuh. Jaha, no niin, se kuoli sit siihen. Wow, yeah, eeppistä! Mulla näyttää, että sä oot elossa. Kysymysmerkki! Sä et oo enää. Jaa. Eikö se ollutkin eeppinen lopetus? Kyllä. Tää tosin ei oo ohi vielä. Tää? Mitä tässä tapahtuu? Mä kuolin. Onks sä tosissas? Mulla siinä näkyy vielä jumalauta lopussakin, että sä olisit ollut elos. Ai jaa. Mitä onks sä vittu tosissas? Sä pystyt kuoleen näytteen aikana. Mulla ei ollut näytettä. Ei vai? Ei. Mitä Mulla näytti, että sillä helvettiä? oli vähän vielä helttiä. Ai jaa. Täytyy kyllä lähettää jotain jumalauta palautetta näille pelintekijöille.
Jaha, ei tankki ikinä saa. Mitä? Näiksä? Eh, Toi ampuu 2 laseria samanaikaisesti. Ai Ei jaa. tota vittu pystynyt mitenkään väistää. Ne tuli 2 eri suunnasta. No joo, just näin. Terve. Käy pelastaan toi äijä sitten, kun noi tulipallot. oi pit! No niin, tietysti. Ja siihen samaan läjää, voi. No jumalauta, ei tuolta pysty spavnaan tuolta taivaasta, kun noi jumalauta liekkipallot kulkee samaa tahtia. Terve. Jotenkin se... Terve. Oh. Ei jumalauta, nyt mäkin kuoli. Just näin. Pidä sinä komentaja turpaskin. Se on vaan siellä, että ei vittu, mä kyllä ottaisin. Niin. Tuijottaa tietokonemonitorin takaa ja tuomittee. Sä vaan leijut. Raketin kantava melkein osuu. Nyt Kyllä se osuu. Nipin napi. kuoleva. Vihdo. Joo, mulla se osuu kaikki. No nyt ei enää. Että se on nyt niin pienestä kiinni. Mulla näytti se kuolee. Sä vaan vedät itseäsi superspeedillä, kun tää hidastetusti kuolee vaan tässä. Onks sä tosissas? Joo. Mulla täällä on vielä jäljellä 1/3 elämästä. Hyvin tehty. Nyt sä näet, mistä mä puhuin silloin viimeksi. No niin, nyt tuli loppunäyte. Mitä? Mulla on yhtäkkiä vaan tää loppunäyte aktivoitu. Sillä oli vielä jumalata hirveä kasa elämää jäljellä. Ja peli loppuu siihen. Ei. Ai. Eihän tää nyt voi hyvän sään aikana loppua. Mennään kotiin. Nytkö me ammutaan USAkin rikki. No niin, ammutaan kaikki rikki. Ei. Thanks Obama. Ja nyt me seotaan ihan täysin. Oho. Miksi noi tekstitykset ei näy ruudulla? Mulla näkyy, oh Proforce, you have done the impossible. Kun sä menet siitä seuraavaan, niin se sanoo you have brought liberty and justice ja sitten loput niistä näkyy ehkä 1/3. Mitä helvettiä? Näyttää and peace of the world. Terve. Mistä sinä pressaa paska? I fought for my country! After I torched those villages and raped all those schoolgirls, I just can't seem to get those images out of my head! Oh no! Jesus! Oh, there's only one thing to do. I gotta defend freedom. No time to cry, only time to die. Welcome to the land of freedom, bitches! Okei, nyt mennään. It's go time. Puhutaan tää paska. Vittu värein. Testosteroni rupee virtaan. Oh. Ai jaa, se pääsee tänne asti kivaa. Hyvä tietää. Jätkä nyt vähän leijaa. Taas ollaan jännän äärellä mitään. Ei! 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 Mieti, jumalat, miten toi oli mahdollista? Mitä mä selvisin tosta? Niitä on muutama. Verisuikka. Pakko myöntää, että nyt on harvinaisen brutaalin näköistä. Kaveri ei jätä! Just kun mä sanoin, että kaveri ei jätetä. Joo, 5/5. Se kun on peli. Ja me jouduttiin vankilaan. Kuvastaa aika hyvin tosielämää.